HelpSome on mobiilisovellus, jonka avulla alle 18-vuotiaat lapset ja nuoret voi saada apua erilaisiin huoliin ja ongelmiin. Eli tarjotaan tietoa ja neuvontaa kiusaamistilanteisiin, erilaisiin rikosasioihin ja muihin lasten ja nuorten huoliin. Päivystäjät vastaa näihin nuorten chat-yhteydenottoihin, keskustelee chatissa nuorten kanssa ja sitten vastaa tämmöisiin viiveellisiin kysymyksiin, mitä tämän sovelluksen kautta on lähetetty. No, haastavaa on aina toki se, että ei voi koskaan tietää, että mitä tämä ohjauskeskustelu on, mikä on se lopullinen tulos ja mitä on niinku saavutettu, sillä harvoin ne nuoret tulee antamaan palautetta. Ja se sitten on toki niin kuin haastava tekijä.